Tietääkö kukaan, mitä on sielun viljeleminen? Sielun viljeleminen on lukemista. Siinä on kysymys eräänlaisesta luvallisesta nautinnosta. Minä vannon, että olen istuttanut koko elämäni taistelun kaikkea pahuutta vastaan. Tuleeko sinustakin sotilas? Ei, Ville. Minä en enää miekkaan sartu. Minusta tulee viljelijä. Sielun viljelijä. Vain harvat jäivät eloon. Sitä päivää kutsutaan verisunnuntaiksi. Minä olin siellä. Ja ystäväni Matti kuoli. Vauhtia, vauhtia! Vauhtia, vauhtia! Minä arvasin oikein. Ei siinä niin lue. Mitä siinä mukaan lukee? Koulu avattu lapsille. Haluan tällainen vaunu. Tässä koulussa ei lyödä. Tässä koulussa opetellaan, mikä on huonoa ja mikä hyvää elämää. Joo, opiskellaan huonoa elämää. Ja poltetaan tupakkaa. Joo, kolme laitan. Ja mikäli joku yrittää avata koulua, tullaan hänet tuomitsemaan. Minne meni? Tuka tänne! Kyllä! Kyllä teidät vielä kiinni saadaan!